No niin moi, tässä tulee vähän tällainen Minecraft-video, kun mä oon nyt kerran pelata jo vähän. Niin tää on mun eka video, että mä oon vähän kerran pelata. Mä oon jo tuon yhden villakin ja mulla on timanttikamaa vähän. Ja silleen, tästä alkaa mun sellainen pelisarja, pelataan vähän Minecraftit ja pelataan Minea. Ei me varmaan muuta pelatakaan. Ehkä välillä vähän CS:GO:ta. Tästä tulee eniten varmaan Minecrafti. Mut joo, tästä se alkaa sitten ensimmäinen video. Pitää toivoa, että ennen kuolis. Mä en oo mikään niin hyvä Minecraft-pelaaja, mä en ok. Vois mennä varmaan kohta kaivaa vähän timanttia. Vois mennä eka hakee vähän ruokaa. Missäs kaikki eläimet? Tuolla on yksi. Tässä on mun hahmo. Me löydettiin tollanen paikka. Toi on aika harvinainen. Löydettiin tollanen pinkki puupaikka. Ihan hieno. Mä en oo vissiin kertakaan löytänyt tota kyllä. Mut siis tää on vähän tällainen tallennus. Ei tässä nyt on tässä jotain. Tuossa on kylä tuon vieressä. Mitä? Ihan hullu. Tää on vähän lehmiä, et se on... Tulet tästä. Tosta. Ei mulla siis mitään armoretti, tää on vähän tällainen. Etäkisken mä kävin hakemaan, kun mä löysin Minecraftin. Joku pari tuntia sitten mä oon vähän pelannut tätä. Aloitin tänään tämän maailman ja mä löytän jo timanttia. 5 kappaletta. Enempää no. Tuossa on kyllä heti ton vieressä, aika hullu. Vois käydä luuttaa ton ehkä. En mä kyllä tiiä. Saattais. Varma. Taas mun ensimmäinen, että mä en tiedä, onks mä nyt vaan vähän tälleen. Tää ei oo ehkä niin hyvä video. Joo, tää on nyt ensimmäinen tällainen Minecraft-video. Pitäis katsoa, onko tää hyvä. Ei, ihan tyhjä. Tää pinkkiä puuta löytyy, ihan hyvä. Ja kyllä, ja lumipää. Mutta on kyllä hyvä tää timantti. Täältä löytyy chest. Ei. Tollanen. Maali. Mikä se oli? Musta ei niin paljon kamaa kiinni. En mä niin hyvää tässä Minecraftissa. Ei, timantti, tuu tänne. Haluat chestia? No joo. Mulla on kohta vähän. Ei pidä. Oota, missäs mun... Leikki minä onkaan sitten. Oota, täällä on alalla. Täällä on aika iso kyllä. Oi vittu. Tääkin on testaa. Kamu on 4 emeraldia sikkävä. Mitä sä haluat? Alastukset ei tuu sit kuulookaan hyvin. Tuntuu, että mä en ruosta. Ruokaa. Ruoka maistuu. Varmaan vähän men seikkailu. Oi niin se luola. Enkä katso sen. Pitäisikö tehdä rauta-armoria vähän? Pitää joku rautia tullut vaikka housutusta.
mä meinaan tehdä sellaista. Tästä videosarjasta tää on sit sellainen videosarja, että mä yrittäisin päihittää. Tää videosarja on semmi pitkä, koska tää kestää varmaan sen aikaa, kun mä oon päihittänyt Ender Dragonin. Jos se edes tapahtuu. Joskus. Mut ei tässä nyt silleen. Ota sun tää kauppis. Mitä sä haluat? Mitä vittu? Joo, ei sori. Mitä airunkolle meitä on? Käy silleen, että kuitenkin se hakkaa. Niin kiveä. No ei se sitä saa aika helposti. Täällä ei ehkä timantteja. No niin. Juu. Tori puhuu vähän hiljaa, mulla on nyt vähän puhuu. Kai tää riittää. Ota. Se kävi tossa. Juu, vai täällä on se ollut timantti. Ei, se on vaan tuollainen pakkiviivi. Otamme itsemme ulos tästä. Siellä ei nyt ollut oikein mitään. Se oli vähän tyhmä paikka käydä kattossa. Toivotaan, että seuraava paikka on vähän parempi. Ja nuo kopio. Menen tonne vuoren päälle varmaan. Tää toivoo, että mä en ole käynyt kertaakaan vielä aavikolla. Ehkä mä voisin käydä vähän niinku kaivamassa. Sitten jos mä kaivan, sit mä otan joku checkpointin ihan lähelle. Koska mä en halua menettää mun tavarat. Pitääkö roinaa ne paljon? Mulla olisi timanttijakka. Mä tonne luvuille kerran mä hukuin sinne. Se kyllä vähän ärsytti. Mä oon pelannut Pleikka 3:llakin joskus Minecraftia. Ei sit tullu mitään viiviä. Tää on tällä paikkaa. Tässä oli hieno, että tässä näkee hienon. Ja tässä on hienot maisemat. Onks täällä kylää? Vois vähän lähteä jonne seikkailulle. Tai sitten vähän kaivamaan, etsimään timantteja lisää. Meillä on vaan nämä kapat. Seuraava voisi olla joku kengät tai... Täältä menee kalun tippuun. Pikku valtava. Mikä toi on? Kato, kaivupaikka. Vois tästä lähteä vähän kaivamaan. Minne mä tipuin?
Tää vähän toivoo, että ei kuoltais näillä kamoilla. Meille... Kiva herätä uuteen päivään. Pitäis etsiä... Tänään vois etsiä sitä timanttia. Tässä päivässä. No en mä kyllä ehkä ihan... Ehkä kyllä vois mennä etsiä. Ja ruokaa. Kiva oli yhtä luurankosta. Ei sulla koira. Vitsis kellä tuu tänne siltä. Missä se koira nyt voitais? Läksyttää korjata minun. Sitä koiraa. Koira. Mä sain koiran, kamo! Mikä tän nimeksi musta? Tule! Se tulee. Mä kun on toi kuolee, kun mulla on ollut... Hei! Tipu! Mä ruokat ruokaa. Hakkasu. Chicken! Tänne. Chicken! Ruokaa. Tän koiran kamera, kun lähtäis netsäsi niinku lakkokonsana. Tuolla ruoka, iss! Tätä kyllä mä en ehkä... Mä en oo toi koira kuollut. Mut onks tää paikka, missä mä oon käynyt? Tää on ainakin se paikka, missä mä löysin timantti. Ei, tule. Sä oot siinä. Paikka on siinä vaan. Tää on ehkä se paikka, missä mä oon käynyt kerran. Se on se, että tää on aika vaarallinen. Kun mä tippun kerran. Se on ollut rautakas. Joo, en mä ehkä täällä ollut. Nyt se koira pitää kun hakea. Ei, sä oot siinä. Säikät, sut zombisen kippus. Sko, sä oot vapaa nyt. Tulet. Mä nakkasta ruokaa. Tää koira on kyllä hauska. Tuntuu, että toi ei kyllä elä kuitenkaan joku creeper, mutta täällä on reettänyt sun koira. No. Ihan hyvä, että on koira. Hei, tässä on paljon ruokaa. Jom. Ruokaa, jee. Yes. Jom. Chicken. Tolle pari. Voi. Mä uskon lähteä sitten, kun menee aamuksi, sitten tulee kuitenkin... Mikä zombi tulee myrkyt, sit mä kuolisin. Onko se saadaan spawneri? Tässä on joku auto. Sisu! Ei! Voi